Tämä on esitys tuotevisioinnista. Minun nimeni on Janne Pekkala ja toimin konseptimuotoilijana Muotoilukeskus Muovassa, joka on osa Vaasan ammattikorkeakoulua. Tuotevisioinniksi kutsutaan suunnittelua, jossa pyritään kartoittamaan uusia innovatiivisia mahdollisuuksia yrityksen uusiksi tuotteiksi ja palveluiksi. Tuotevisioinnissa ei siis pyritä parantamaan nykyisiä tuotteita, vaan löytämään kokonaan uusia ratkaisuja. Nimestään huolimatta tuotevisiointi sopii myös palveluiden ja tuotepalveluyhdistelmien suunnitteluun. Erityisesti tuotevisiointi sopii sellaisiin tilanteisiin, joissa yrityksellä on halua selvittää uusia tuotemahdollisuuksia, esimerkiksi halua siirtyä uusille markkinoille tai muuten kartoittaa tulevaisuuden vaihtoehtojaan. No mihin nämä tuotevisiot sitten perustuvat? Ne perustuvat muutosvoimien ymmärtämiseen. Tuotevisioinnissa keskitytään selvittämään asiakkaiden käyttäytymisen muutoksia ja toisaalta uusien teknologioiden avaamia mahdollisuuksia. Tuotevisiointia on helpompi kuvata sen etenemisen kautta. Visiointi koostuu muutamasta keskeisestä vaiheesta, jotka toistuvat, vaikka on muistettava, että jokainen projekti on erilainen ja vaatii soveltamista. Käytän seuraavaksi esimerkkinä kahta visiointiprojektia, jotka toteutettiin noin 10 vuotta sitten. Näiden Wave- ja Open Wave-projektien tavoitteena oli visioida suomalaiselle venealalle tulevaisuuden tuote- ja palveluratkaisuja. Visiointiprosessi alkaa aihepiirin rajaamisesta. Siinä määritellään se kenttä, jonne ja josta uusia ratkaisumahdollisuuksia pyritään löytämään. Wave-projektissa aihepiirinä oli huviveneily. Käydään seuraavaksi vaiheita tarkemmin läpi. Wave-projektissa trendianalyysissä huviveneilyä tarkasteltiin yhtenä tapana viettää vapaa-aikaa, koska harrastuksena huviveneily ikään kuin kilpailee muiden vapaa-ajanvieton tapojen ja harrastusten kanssa. Analyysissä pyrittiin kartoittamaan veneilyn kannalta keskeisiä vapaa-ajan vieton ja kulutuskäyttäytymisen trendejä. Nämä trendit ovat uusia asenteita, kiinnostuksen kohteita ja huolenaiheita ihmisten arjessa. Analyysin tuloksena alati kiihtyvä elämänrytmi käsitettiin toiseksi keskeisimmistä vapaa-ajan viettoa ja kuluttamista muokkaavaksi trendiksi. Kiihtyvästä rytmistä seuraa vaivattomuuden korostuminen, elämyshakuisuus ja hyvinvointihakuisuus. Toisaalta yksilön arvostaminen johtaa yksilöllisyyden korostumiseen ja vastapainoksi uusien yhteisöllisyyden muotojen etsimiseen. Käyttäjätutkimuksen tavoitteena on ymmärtää, millaista tuotteen käyttäminen on käyttäjän näkökulmasta. Wave-hankkeessa pyrittiin tunnistamaan sekä keskeisimpiä veneilyyn motivoivia tekijöitä, että konkreettisia veneilijän harrastuksessaan kohtaamia ongelmia ja tarpeita. Tiedonkeruun menetelminä käytettiin havainnointia yhdistettynä haastatteluihin sekä kirjoituspöytätutkimusta. Tiedonkeruuvaiheessa ja aineiston analyysissä pyrittiin tunnistamaan veneilyssä tyypillisiä ja toistuvia teemoja. Segmentoinnilla tarkoitetaan toisistaan selkeästi erottuvien käyttäjäryhmien tunnistamista markkinoilla. Segmentoinnissa asiakkaat tai potentiaaliset asiakkaat jaetaan ryhmiin siten, että tiettyyn ryhmään kuuluvilla käyttäjillä on keskenään samankaltaiset tarpeet. Wave-projektissa käyttäjät pyrittiin ryhmittelemään veneilijöiden elämäntyylin perusteella ja erityisesti sen perusteella, mitkä seikat motivoivat käyttäjää veneilemään. Toisin sanoen, segmenteilla on toisistaan poikkeavat syyt veneillä. Wave-projektissa tunnistettiin 5 erilaista käyttäjäryhmää, joita ovat perheveneilijät, kalastaen rentoutujat ja välimatkaa veneilevät. Lisäksi veneilylle omistautuneet muodostavat 2 erilaista ryhmää, edelläkävijät ja bränditietoiset. Segmenttien nimet antavat vihjeen siitä, mitä nämä motivoivat tekijät ovat. Design driverit ovat suunnittelua ohjaavia periaatteita. Niiden tarkoitus on inspiroida ja ohjata konseptisuunnittelua. Design driverit perustuvat tutkimuksessa löydettyihin tekijöihin
joiden merkitys on katsottu tulevaisuudessa erityisen tärkeäksi. Wave-projektissa tällaisia tekijöitä olivat esimerkiksi vaivattomuus ja luonnon välitön kokeminen. Design driverit ovat useimmiten yhdistelmätrendejä ja käyttäjätutkimuksen löydöksiä. Design driveri kuvataan muutamalla sanalla mahdollisimman ytimekkäästi. Parhaimmillaan design driveri synnyttää välittömästi oivalluksen uusista tuote- tai palvelumahdollisuuksista. Wave-hankkeen tulosten perusteella syntyi useita design drivereita, kuten esimerkiksi oma saareke, lapsilähtöinen veneily ja venekodin jatkeena. Tuote- ja palvelukonseptit ovat visiointiprosessin lopputuloksia. Konseptissa kuvataan ratkaisu pääpiirteittäin. Konseptien avulla yritys voi kartoittaa tulevaisuuden vaihtoehtojaan pohtimalla, mitä ratkaisuja haluamme tulevaisuudessa tarjota ja millaisilla markkinoilla toimia. Konseptien avulla voidaan myös pohtia, mitä osaamisia ja resursseja ratkaisujen toteuttaminen yritykseltämme vaatii tulevaisuudessa. Tässä oli tuotevisiointi pähkinänkuoressa. Mikäli haluat perehtyä aiheeseen lisää, aiheesta on julkaistu muutamia teoksia. Vision in Design-kirja on suunnattu erityisesti muotoilijoille, ja sen lähestymistapaa voisi kutsua muotoilijalähtöiseksi visioinniksi. Muovan julkaisema Wave-projektin raportti kuvaa tässäkin esityksessä esimerkkinä käytettyä venealan tuotteiden ja palveluiden visiointia. Ja visioiva tuotekonsepti kirjassa kuvataan skenaariotyöskentelyn yhdistämistä visiointiprosessiin. Kiitos ja muista tilata Muovan kanava.